Terve. Joo. Videon pilaajat on harhautettu pois. Nyt voidaan puhua minuutti. Ei vihollisia näköpiirissä. Voidaan puhua 15 sekuntia. Sitten taas pitää kääntää päätä. Joo, no niin, sieltä tulee. Minuutti taisi olla vähän liikaa vaadittu. Sieltä tulee jo fillari pilaamaan. No ei kyllä olisi mitään järkevää asiaa ollutkaan. Että ihan hyvä, että tulitte.